Morjesta. Se on päivä 8 Azoreilta kohti Espanjaa. Ja itse asiassa viimeinenkin. Kuueaikaa, eli kello on nyt 6:30 aika lailla. Niin kuueaikaa tuossa nukkuun, niin niin kuin olisin kuullut, kun meillä oli vaan pelkästään tuolla alhaalla radio päällä, että niin kuin olisi meidän venettä kutsuttu. Ja sitten jäätiin vaan kuuntelemaan ja pantiin tuo käsikapula päälle. Tuo nui. Niin ja ne meitä kutsuja. Siinä on joku, kun meillä on kartta niin isolle oli, että nähdään noita aluksia, niin me oltiin justiinsa menossa semmoselle, mikähän kanava se oli. Niin ne sitten käski meidän siirtyä 11 kanavalle ja me mentiin sitten sinne 11 kanavalle ja mä sinne huusin kyllä. Vaan ne ei mitään, ne aina huusi vaan uudestaan sitten siellä 11 kanavalla meitä. Sitten sen verran kuulin, että ne niin kuin keskusteli joku toisen kanssa niin kuin radion välityksellä. Että kyllä me oltiin niinku kuultu silloin se 16 kanavan kutsu. Ja. Mutta se pätki aika paljon, mutta se ymmärretti, että ne ei niinku päästänyt meitä sinne. Että me piti lähteä kiertämään, niin tuli matkaa lisää. Mutta ei onneksi oltu keskellä sitä. Se on 26, 30, 40 mailia on niinku periaatteessa pitkä melkein se. Ja leveyttä oli 25 mailia. Mutta se leveyshän ei meillä olisi matkaa, ei jatka vaan. Sehän meidän pitää joka tapauksessa mennä. Taas kuulet, että moottori käynnissä, niin käännyttiin. 90 astetta jouttiin kääntymään. Sitten on hento tuuli ja hätää tuli, että kumminkin varmaan se pari tuntia tuli lisää tähän matkaan. Niin ei sitten vihtitä lillua, mitähän tää menisi nyt purjalle kuin 4. Niin avustetaan vähän moottorilla ja päästään sitten, otetaan kiinni sitä menetettyä aikaa, mikä nyt tuli tuossa. Yö oli niin märkä, se ei niinku suoraan sataanut, mutta se, kun laittoi käjen ulos tällain, näin, niin se oli samantein märkä. Se oli niin sumu semmonen, ja se ei ollut semmonen sumu, vaan tuntui, että ne oli melkein semmoisia niinkö pieniä pisaroita. Mut silti se ei sataanut, kun lampulla katsoi, että sillä olisi suoraan tullut alaspäin, vaan se vaan oli paikallaan se märkyys. Isoja sumupisaroita, sanotaanko näin. Joku valas siinä on tuossa, mutta ei se, en usko, että oli miekkavallaita. Siinä tuli vaan aina yksi suihku ja evä ei näkynyt, että suihku tuli tosi korkealle kyllä. Olisi kyllä jännä nähdä se. Se tuli vähän niin kuin lähemmäksi. Mutta meillä on tuolta tulossa toinen valasi laiva kylkee. Tässä on se kohta, mistä mä puhuin äsken. Me nyt vaan lähettiin, ei ne enää huutanut meille sitten. Tuo Yellow Wind, niin se minua nyt jännittää. Mutta näyttää siltä, että me mennään sen etupuolelta. Kun saadaan vaan piettyä vauhti päällä, niin me kereetään. Sitten siellä on seuraava. Tuo Dublin, kun tämä oli. Se on aika lähellä välillä. 0,22 mailia liian lähellä. Tuolta tulee joku jättiläinen. No siitä ei ole meille haittaa. Nämä kerkeää mennä. Siinä joku sota-alus tossa tuo. Nämä on jännittäviä paikkoja nämä. Erittäin jännittäviä paikkoja nämä. Vielä valaas tulee tähän. Unohdetaan katsoa noita aluksia, kun ruvetaan vallaita täällä ihmettelyä. Olisiko 3 suihkua tai 4 suihkua tullut? Sitten se varmaan lähti taas uudestaan sukeltaan. Se kävi pikkusen happi. Kävi happi hypyllä.
että tuntuu nyt sillä ihan hyvältä, että kumminkin valittiin tämä tänne Kamarinaksi ja Espanja. Että nytkin mitä mä katsoin säätietoja tuonne Biscayan lähelle ja sinne, niin siellä on punaisella osittain ja aika korkea aaltoakin. Niin me oltais nyt sitten, jos me olisi noudatettu sitä reittiä, että me olisi vaan jatkettu silloin sitä matkaa ja menty siellä, niin me oltais oltu semmoisessa punaisessa tuulessa ja varmaan 4 metriä aallossa. Niin me ollaan täällä nyt niin hennossa tuulessa, että moottorilla joudutaan menemään. Että onhan sekin tietenkin vähän huono asia, mutta kumminkin rauhallisessa kelissä turvallisesti. Rupesi netti toimimaan. Oli kuule tullut niitä tillaajia, niin hirviä määrä. Oli niitä 55 tillaajia tullut lisää. Kiitos kaikille siis entisille tillaajille ja totta kai uusillekin, että on viihtiittä tilata kanavaa. Nämähän niin kuin nämä pojat meillä, niin nämähän on käynyt kotikoulua ja vaimo ollut sitten niillä se opettaja. Niin yhden sula sai nyt sitten tämä kotiopettajani hattunsa tuohon kohti suurin piirtein, niin luettiin noita, katsotko, yksi näistä pojista on käynyt 9 luokkaa. Se 9 luokka on sillä aika haastava, kun sieltä ei todistusta saa koulusta. Tai sillä lailla vain voisi saada todistuksen, että kävisi tenttimässä kaikki aineet sitten kesällä. Ja eihän se tule kyseeseen, että se on varmaan kuulostaa aika mahdottomalta tehtävältä. Niin nyt sitten on tullut, kato nämä tulokset, että mihin on kukaankin päässyt kouluun. Niin poika pääsi siihen kouluun, mihin halusi. Ja sille linjalle. Niin eikö se ole aika, kumminkin voi panna semmoisen pienen sulaa hattua, että on edes jollakin tavalla onnistunut se joku juttu siinä pojalla ja sitten kotiopettajalla. Minä olen ollut vaan rehtori, että mulla ei ole sillä ollut jossain karpaa siihen. Miekkavallat kävin tarkistaa äsken, niin 6.6. on viimeksi siinä Kionin kohdalla ollut hyökkäys. Eli kyllä niitä on täälläkin niitä. Täällä ylempänäkin on niitä miekkavallaita. Ja sehän yksi miekkavallas populaatio niin tuli meitä vastaan silloin siellä keskellä merta. Sitä ei voi koskaan tietää, että mikään niistä on niitä hyökkääviä yksilöitä, mitkä ei. Tai mitkä, kun se on semmoisia laumoja, niin, mitkä liikkuu tuolla. Tälle kesää tiedän, että yhden purjeveneen on upottanut. Muita mä nyt en tiedä, enkä mä nyt hirveästi niitä seurannutkaan, että nyt vasta ihan vasta rupesin sitten seuraamaan, kun hoksasin, että mehän taas tulla tälle alueelle, missä niitä voi olla. Se on hii ja hoi ja maata näkyvissä. Tuulee 0. Ja sitten ikävästi on tuo sivuaalto meillä. Välillä keikkuu aika kovastikin. Vielä on semmoinen 11 mailia meillä jäljellä. Itse otin tuossa pienet tirsat, niin sai ehkä vähän aikaa. En tiedä paljon kelloa, että nukkuinko sitten ollenkaan vai vähän aikaa vai kuinka kauan. Eivät ole vastanneet sieltä satamasta. Mutta niillä on vissiin siesta 4 asti. Ajattelinko, siinä on semmoinen kuin muksia. Pitäisikö meidän mennä sinne muksimaan? Muksia mennä muksimaan vai mitä me mehtäis tekee sinne? Tai koitetaan nyt pysyä rauhallisena. Se olisi vähän pikkusen lähempänä. Nyt on tälle viimeisellekin videolle niin ihan pakko oli vielä kaivaa kamera esille. Niin ei ole mitään muuta tehtykö syöty, niin syyhän tällä viimeiselläkin videolla. Toivottavasti se ei ole kokonaan viimeinen video, mutta siis tämä reissun viimeinen, kun niitähän tuli niin hirviästi niitä videoita. Pahoittelen näin jälkikäteen, kun en silloin alkuun hoksunut niin paljon pahoitella, että niitä tuli näin monta.
taustalla näkyy Espanja ja päästiin takaisin Espanjaan. Nyt tuli vastauskin sieltä satamasta, että tervetuloa. Koitetaan mennä sinne sitten. Eli ei mennä sinne muksia. Tää on tää sivuaalto, niin se on paha. Vissiin vähän rupes tuulemaan taas. Ehkä mennään pari mailin takia. Meillä on tuo ystävyys, Portugalin ystävyyslippu tuolla paikallaan. Saa nähdä, tuleeko tässä joku rajaseleikkaus vielä tuolla. Niin. Ei me lähde väsyneenä tuonne vaihtamaan sitä. Tai mä en tiedä, onko saikko nää nukuttua. Sai se jotenkin nukuttua päin. Sielläpä se muuri on. Tämä ei näytä, ei ole niin suojainen puoli tämä nyt, kun mitä olisi ollut tuo muksia tuolla. Sieltä tulee joku kala-alus meidän perässä. Kaksi. Me nyt keretään ne väistää periaatteessa, kun me mennään vaan tuohon. No, katsotaan mikä härdelli saa aikaiseksi taas. No, aika ahas väli kyllä on. Ahas väli. Kummin päin se on? No. Kääntykö hyvin? Häh? Viedäkö voi ajaa? Se meni hyvin. Okei, me päästiin perille, mutta tuo toimisto ei enää auki. Mutta tuossa tuli naapurivennestä, tuli kaverit meitä auttamaan, että tulkaa tähän näin. Niin me saadaan heiltä sitten avainlainaa. Niin päästään käymään suihkussa ja vessassa. Semmonen keissi oli tämä. Mä en tiennyt sitä, että tämä ei auki. Tää on auki, mutta minkäpä sille nyt voi. Tai ei se nyt, jos pääsisi tonne suihkussa käymään, niin se olisi jo paljon, jos ne lainaa meille avainta. Lähdetään käymään kaupassa. Jotakin muuta vastaavaa. Mutta kiitos erittäin paljon niille kaikille, jotka jakso tänne asti seurata tämän meidän vähän pitemmän reissu. Vaikka nyt ei ihan menty sitä 1330 mailia, vaan se tuli se noin 1000 mailia 7 vuorokautta, niin oli se kyllä suoritus meille sekin. Että. Niin. Seuraava ylityshän meillä sitten on se Piskäänlahti ja se nyt on jotakin 2,5-3 vuorokautta sen vetoon.